Morjesta. Moro. Tervetuloa meikäläisen kyytiin. Alko pelottaa heti. Ai alko heti pelottaa? Kyllä. No just heti. Heti Jessen tota ja... Sitten lähdetäänkin teikäläisen kanssa vähän kruisailemaan. Joo. Eli tervetuloa tosiaan matkalle mukana jaksoon mukaan ja... Ja tervetuloa myös Havuun mukaan taas. Kiitos. Niin vastahan kiitos. Saat tulla. Mitä kuukauden päivät? Vähän reilua. Vähän risoa, ei. Mut me voitais, ei mennä vielä siihen, tai tähän hetkeen, vaan hypätään vähän historiaa aluksi. Eli tota, vaikka niinkin pitkälle, kun missä sun CSK on vähän niin kuin ammattimaisempi ura alkoi? Mm. Tai missä sä oot pelannut vaikka ekat HLTV-pelit? Ekat HLTV-pelit. Varmaan ekat HLTV-pelit oli Recursivel silloin, oliko 2015, kun oli Aleksi B ja Beni ja ketäs Uli olis ollut kanssa, ketäs muita. Skuu. Olisiko se, ketäs kaikki siinä oli. Oli Jyväskylässä Jessen Blue. Okei. Okay. Lanit käytiin siellä pelaamassa. Siellä oli kaikki allut muut kanssa. Oltiin muistaakseni kolmansia niillä laneilla. Okei. Okay. Se taitaa olla ensimmäiset HLTV-matsit. Mut oikeastaan ehkä... Miten mä näen sen, että milloin mun ura on käytännössä alkanut. Ehkä ammattimaisempaan suuntaan on menty siinä vaikka Joonas Kovaan silloin 2019. Joo. Mut ei sekään ollut vielä niinku läheskään yhtä ammattimaista kuin sitten 2019 myöhemmin syksyllä mä tulin Havuun. Joo. Et oikeastaan se, silloin kun tuli Havuun, niin se muuttui vasta niinku oikeasti silleen kunnolla duuniksi. Et silloin oli offeja HLTV:ssä jatkuvasti ja pääs reissaamaan ja turnauksissa pärjäs silleen kunnolla ja Suomessa ja ulkomaillakin. Joo, ja meillä oli silloin hyvää aikaa. Milloin sä tulitkaan? 2019? Syksyllä. Niin, syksyllä. Joo. Sittenhän meillä oli siinä hyviä lanisuorituksia ja tota, varmaan niinku ehkä... No, ainakin itse muistin. Niinku oliko se? Olihan siinä vaikka mitä. Me oltiin Rotterdamissa. Mites päin nää nyt menikään? Ekaksi me oltiin Rotterdamissa. Niin. Oli, heti kun mä tulin Havuun, niin me pelattiin Rotterdamin closed qualei, mistä päästiin läpi. Ja sitten me mentiin siitä suoraan tyyliin viikon vai kahden päästä Rotterdamiin silleen, että me ei oltu ehditty präkkää vielä niin kuin oikeastaan yhtään meikän kanssa. Ja joo, ja sielläkin, mitäs siellä meni? Me voitettiin Oton jengille häviä. Ja me voitettiin eka se crazy, missä oli Otto. Niin, totta. Sitten me hävittiin Forgelle tiukka peli. Sitten me hävittiin se Decider sille crazylle uudestaan. Joo, niinhän se olikin. Joo, mutta se oli hauska reissu kyllä. Se oli kiva päästä näkemään vähän noita, miten niin kuin Dreamhack toteuttaa noita juttuja. Ja ne oli meillä aika monella ekat ulkomaan niin kuin kunnolla. Niin jos ei laske, no, mitä Lasse ja Saha ja Olli on käynyt pelaa siellä, oliko se ISF? Niin, kyllä. Niin, eihän sitä voi laskea, se, että nehän otetaan ihan... Niin, no ainakin erilaisia. Että tai siellähän ei ollut tuotannoltaan niinku, se muuta. Niin, että toi oli niinku semmonen, missä on jo top 30 jengejä. Niin, kyllä. Ja semmoista ekat kunnon ulkomailla niitä käytännössä. Kyllä. Ja sit siitä oikeastaan, eihän siinä, se oli sama vuoden niin kuin, oliko se joulukuussa peräti? Joulukuussa, joo. Kun, missä mäkin olin, no olin mä Rotterdamissakin mukana, mutta sitten oltiin siellä Dallasissa. Mikä sielläkin meni tiukaksi, mutta taidettiin hävitä samaiselle Forgelle siellä, eikö se ollut silleen? Joo, meillä oli se yksi ainut, se oli se EPL-karsintapeli, mikä meillä oli, niin oli Forge vastaan. Ja se oli, me hävittiin niille, ja sitten alkoi niinku se MDL-turnaus. Joo. Sen jälkeen, missä me hävittiin sitten CMEssä niille jenkeille, Riot Squadille. Joo, niinhän se oli. Joo. Joo, mutta siinähän päästiin heti matkustaan ja sitten, no oliko siinä välissä jotain, mutta Landtrekit sitten voitettiin. Varmaan jotain Teliaa sun muuta Suomi-turnauksia. Suomi-turnauksia. Voitettiin kaikki, missä me oltiin.
Joo, kyllä. Ja tota, sitten tuli se Flashpoint-aika, mikä oli kans aika mielenkiintoinen. Joo. Mäkin olin siellä silloin siellä... Tai siis se oli niinku aika jännä, miten se meni se koko keissi. Mm. Että tota... Mä oltiin tosiaan Landrakeella ja sitten se oli parin päivän varoitusajalla. Ei ollut edes parin päivän. Niin, tai siis mä muistan, että... No... Samana päivänä sunnuntaina oli tyyliin finaali Landrakeella. Sunnuntaina me saatiin varmistus, että me lähdetään maanantaina losiin. Mutta eikö me lähdetty sunnuntaina losiin? Vai lauantaina oli finaali, joo. Ja sunnuntaina losiin. Joo, joo. Mutta sitten se perjantaina laittoi ekan kerran viestiä. Jep. Siitä, että oliko se nyt Skade sitten. Joo. Ei varmaan pääse sinne. Neljä on viisumit. Tai ne saa viisumeita. Ja sitten me oltiin silleen, olisiko Saha laittanut niille jotain viestiä, joo, että no meillä on noin estot. Eli se jenkkien maahantulo lupa kunnossa. Mm. Että jos tarvitte sinne jengiä, niin me voidaan lähteä saman tien. Jep. Sitten tuli tota, mä muistan, kun se tuli lauantaina, kun meillä oli lauantai-iltaan finaali, niin se tuli joskus siinä iltapäivästä, että tossa on teille huomiselle lentoliput losiin. Se oli jotenkin vähän absurdi ajatus. Siinä oli mut sinne lähdettiin. Joo. Sitten tota, finaalin jälkeiset bileet muuttuikin kotimatkaan ja pakkailureissuun. Sitten se oli se viikon stintti siellä, kun mentiin sinne. Ja mites... Me hävittiin se... Hävittiin Bigille se semifinaali. Niin. Ja sitten tavallaan niin kuin tiputtiin ja oltiin... Joo. Oliko se silleen, että me oltiin lentokentällä just lähes himaa? Joo. Ja sitten tuli info, että Bigin pitää skippaa Flashpointti. Jep. Että meillä olisikin paikka sinne. Me oltiin aavisteltu sitä jo silloin ennen sitä. Mm. Tai niin kuin meille oltiin sanottu, että... Mä muistan, mitä me koska me oltiin mietitty sitä aikaisemmin jo, että jäädäänkö me vaan suoraan sinne jenkeen. Meillä oli se tiedos niin kuin ennen sitä, kun me oltiin lentokentällä, että Bigi ei luultavasti tuu, kun ne menee EPL:ään. Ja sitten me oltiin silleen, että no, jäädäänkö me vaan tänne vai käydäänkö me Suomessa. Ja sitten no, se varmistus tuli niin kuin siellä lentokentällä, että joo, pääsette. Ja mä muistan, kun muutama teistä ainakin mietti vielä siinäkin, että pitäisikö tästä nyt vaan lähteä takaisin hotellille ja olla tästä sitten se 8 viikkoa. Niin kauan se oli se aika? Sillä on 1,5 kuukautta. Niin. Sitten vaan putkeen täällä näin. Mutta me päätettiin mennä Suomeen. Sitten... Sitten jengillä oli tyyli vuorokausi aikaa lähemmässä. Muistaakseni mä tein silleen, että me nukuttiin niinku se yö, kun me tultiin myöhään Suomeen. Me nukuttiin hotellissa täällä Helsingissä. Sitten aamulla mentiin kaikki himaa, tai niinku minä ja Aaro mentiin Jyväskylään. Ja oltiin himas, pakattiin, pestiin vaatteet. Ja me lähdettiin Aaron kanssa yöbussilla takaisin Helsinki-Vantaalle. Se oli silleen, että kävi vaan himas vaihtaa vaatteet ja pakkaa tämä vähän tulee... lisää kamaa ja sitten illalla takaisin. Tuo on tämmönen kätevä, että sä tuut losista ja meet käymään vähän Jyväskylässä peseen vaatteita ja sitten yöbussilla takaisin. Tämmönen vähän pieni kotona käynti. Se on tosi tärkeä, että olisi mun vaikka ostaa sieltä jenkeistä sitä vaatteita. Niin. No mutta ehkä se oli sitten hyvä. Sitten siitä tuli vähän yllättävä rupeama. Koska mä muistan sen, että olitte lentokoneessa silloin. Tai teillä oli lento menossa, kun mä seurasin sitä. Mä en lähtenyt sinne messiin. Osittain ehkä onneksi. Onneksi. Koska tota, siellä ei olisi kyllä ollut meikäläisillä mitään hirveästi roolia. Niin tota, sinä aikana, kun teidän lento oli ilmassa, niin Trump ilmoitti, että ne sulkee jenkit koronan takia kaikilta muiden maiden kansalaisilta, ettei sinne oteta maahan ketään. Niin tavallaan sittenhän meillä oli isot suunnitelmat, että siellä oli Tuomas ja muut lähdössä kuvaamaan teidän reissua ja muuta, mutta sittenhän se jäi siihen hommaan se, että teilläkin tuli vähän erilainen reissu. Mä muistan, kun jengillä oli kaikkia suunnitelmia, että kuinka käydään sitten vähän Los Angeles Kingsin peleissä ja katsoa kaikki nähtävyydet. Mutta kyllä me ehdittiin käydä siellä Kingsin pelissä sillä ekalla. Niin ehdittiin käydä, joo. Mutta muistan, kun Taneli, no itse asiassa Tanelihan ei ollut silloin siellä. Niin. Ja Tanelista fiilistelee, että joo, pääsee sitä ja tätä. No. Ja sitten loppupeleistä. Ettekö te nyt tyyliin ollut käytännössä Airbnb-kämpissä koko sen reissun melkein? Joo, me oltiin ekat 2 viikkoa hotellissa ja jälkeen me oltiin Airbnbissä. Se loppumatka silleen, että käytiin
ehkä kerran viikossa kaupassa. Silleen, että pääsee käymään jossain. Ja meillä oli kaksi Airbnbtä, niin ne oli tosi lähellä toisiaan, niin siinä oli käytännössä se, mitä näki. Niin, kyllä. Et ei oikein hirveästi pääse tekemään mitään. Ruuat tuli 3 kertaa päivässä, aamupala, lounaseen, illallinen tuli cateringiltä. Kauppatilaukset tuli Flashpointin tyypeiltä. Toi aina joka viikko kaupasta, mitä halus. Ja siinä oli niinku, sit vaan pelattiin siihen CS. Mikä voi kuulostaa... Toi voisi olla jollekin sellainen unelma juttu. Niin, siis se voi kuulostaa ihan siistiltä, mutta toisaalta kun sä oot siellä losissa, niin sit olisi kiva ehkä käydä jossain. Nähdä mestoa ja käydä ravintoloissa. Vähän Cheesecake Factorissa. Niin. Ei. Kyllä se vähän sulatti sit. Joo, ja sehän silloin, siinä oli paljon hyvää hyppiä silloin tota, niihin aikoihin, että siinä oli tota, sehän meni pelit tosi hyvin. Et tietysti niin kuin, olisi voinut vielä mennä paremmin ja varmasti niin kuin, jengi jäi harmittaa se, oliko se nyt semifinaali. Se on se Mibri-peli. Tappio Mibriin vastaan, missä sitten Fallenilla osui kohilleen ja et jäätiin sitten siellä 3. Mutta tota, mut siellä kyllä meni, se oli varmaan niin kuin aika mielenkiintoinen bootcamp. Vai mikä sulla on itselle jäänyt fiilis siitä reissusta? No, kyllä siis, kyllä siinä ainakin oppi tuntea toisiaan ihan eri levelillä kuin normaalisti oppii, mutta ehkä eniten harmitti se vaan, että sit loppujen lopuksi, kun sen piti olla loniturnaus, niin sit ne pelit oli silleen, ne oli se, me pelattiin asialta Airbnbltä. Niin oli vähän silleen, no, tää on kun pelaisi netissä vaan. Tai niin, se olikin, että pelaisi netissä. Ei tää nyt ole silleen enää niin siistiä. Niin. Totta kai se oli iso turnaus ja hyvät mainitsit meillä niinku nousta rankingeissa, kun pärjätään ja vastaavaa. Mut sit siinä vaan kävi se samalla se bugi, että vaikka tosta olisi pitänyt tulla paljon pisteet HLTVC, niin koska kaikki oli muuttunut just nettiin ja sit se HLTV-systeemi ei ollut vielä fiksattu, mitä se oli niinku myöhemmin korona-aikaa, niin ne pisteet meni tosi oudosti, eli tosi huonoista turnauksista sai paljon pisteitä vaikka, tai niinku ei tosi huonoista, mutta semmoiset perusluut-peteistä muista, tai tosi paljon pisteitä, niinku, ja niinku Flashpointista sai vähän enemmän kuin Lootbetista, vaikka se oli niinku miljoona turnaus, missä niin, on kyllä tosi paljon top 30 jengiä, niin sit me vähän jäätiin siinä silleen tyhjän päälle, me noustiin tyyliin viikoksi siellä 17, ensi ohi, jotain tommoista vastaavaa. Ja sit me oltiin viikossa, seuraavan viikkona, me oltiin pelottu vielä yhtään peliä siinä välissä tai mitään, niin me oltiin taas jossain 2-6. Eli käytännössä se hyöty, totta kai rahallinen hyöty oli hyvä, mitä saatiin siitä turnauksesta, mutta sitten niinku se oikeasti se HLTV, niin me ei saatu siitä käytännössä sitä mitään hyötyä. Että olisi tullut mahdollisesti kutsuista johonkin jatkoon. Niin kyllä, mikä olisi tärkeä ollut, totta kai. Joo, ja sitten sen jälkeenhän, no eikö se ollut aika nopea sitten sen oikeastaan Flashpointin jälkeen, sitten Aaro ilmoitti, että se siirtyi Valoranttiin, mikä tuli vähän yllätyksenä. Ja en mä tiedä, tässä tuntuu, että vuodet menee näkään nopeasti, kun en mä edes muista, miten se loppuvuosi siinä sitten meni. Missä vaiheessa sun siirtyminen ensin tapahtui sitten? No siis Aaro ilmoitti tyyliin toukokuussa, että se menee Valoranttiin. Eihän se toukokuussa voi olla. Kyllä, se ilmoitti tyyliin toukokuussa, että se niinku pelaa sen kauden loppuun. Tai sen, joo. Se lähtee, kun alkaa player break. Joo. Niin sitten oli vähän silleen, että no, vähän kiva pelaa silleen, kun tietää, että oma lähtee tuossa. Ihan just menee. No kuitenkin sitten player breakin jälkeen otettiin Sami. Sitten me pelattiin jotain nettiturnauksia. Taittiin voittaa. Me voitettiin ne fansparkkuaalit silloin. Joo. Niin on totta, joo. Me voitettiin fansparkkuaalit, sit meillä olisi ollut EPL-kuaalit. Mut sit siihen kävi se, että Samin piti pelaa Enselle. Ne jotain, ei kun EPL-ää piti pelaa, vai miten se meni? Niin, kyllä.
Ja sitten otettiin Jampi standinaan meille ne... Eikö se oli Flashpoint? Ne oli majori. Niin kuin Jampilla oli vakit. Joo, joo. Se oli, sen takia Jampi ei voinut pelaa, kun sillä oli ne vakit. Mm. Niin sitten Samin piti mennä pelaa Enselle se, kun oli joku diili. Mm. Ja sitten Jampi tuli meille pelaa jotain karsintaa, mikä oli samaa aikaa. Niin kyllä. EPL-karsintaa, mikä oli samaa aikaa. Niin se olikin, joo. Ja sitten me pelattiin standinin kanssa, että EPL kuolee. Mutta sekin meni aika lähelle. Me jäätiin tyyliin johonkin semeihin siinäkin. Mm. Että me oltais voitu päästä periaatteessa. Ja sitten sen jälkeen meillä oli vielä jotain nettiturnauksia. Mutta sitten mä lähdin aika nopeasti siten. Joo. Että sitähän sieltä tuli... Enseltä tuli kysely teikäläisestä ja sitten siinä oikeastaan tapahtui semmoinen switchaus, että Jani oli ollut siellä penkillä sitten jonkun aikaa. Mm. Ja se hyppäsi sitten meille ja sä menit sitten Enseen. Jep. Vähän semmoinen vaihtokauppatyylinen ratkaisu. Jep. No miten meni Enses? Mikä fiilis jäi siitä reissusta? Ja sit Suomi-linan reissusta. Niin, tai siis siellä oli kaiken näköistä. Mä en tiedä, minkä verran niistä haluaa puhua tai muuta, mutta ilmeisesti siellä oli aika paljon hässäkkää ja eihän nyt kaikki ole salaisuuksiakaan, koska osa on niinku ihan twiittien muodossa ja muuta. Et siellä oli, niin. Oli kaiken näköistä säätöä. Niin onko sulla niinku jotain, mitä sä niihin haluat kommentoida? No, ehkä enemmän jää niinku hampaankoloon se, että jos te hommaatte, fiksaatte teidän jengiin pelaajan ja te tiedätte, että teillä on ihan helvetin paska meno ollut siellä jengissä ja teillä on ollut tosi paljon ongelmia ja kaikkea, niin älkää edes jaksako, älkää edes viittikö, koska mun mielestä se oli niinku enemmän selkään puukotus myös minua kohtaan. Se, että mä oon jättänyt just hyvän joukkueen, tullut siihen Enseen ja sitten yksi päättää vetää tolleen, että se vaan lähtee instana pois. Mm. Ei mitään keskustelua asiasta. Mm. Mutta se nyt on, menneet on menneitä ja on varmaan ihmiset oppinut siitä tilanteesta, miten kannattaa toimia asioiden suhteen ja miten kannattaa puhua asioista. Toivon ainakin. Mutta niin, ja sitten kyllähän noin vaikeat juttuja, että sit kun rupeaa tulee erimielisyyksiä ja säätöä, niin sittenhän ne on vaikea aina hoitaa asiat järkevästi. Sitten kun tunteet tulee peliin mukaan ja sit jos varsinkin jos on jotain vanhoja juttuja, niin se niinku se helppo on. No mut sitten me koitettiin vielä sen jälkeen niinku miettiä, että mitäs me tehtäis niinku... Suomi niinku jatkettaisi, kenet otettaisiin sen Miikan tilalle, kun meillä oli siinä vaiheessa niinku Sadryks, minä, Jamppi, Allu oli siinä jengissä. Joo. Ja sitten Miikka lähti, me mietittiin, kenet otetaan sitten Miikan tilalle, mutta sitten ei oikein keksinyt mitään pelaajia, kenet voisi ottaa. Ja sitten samaan aikaan, mä nyt heitän Jamppiin bussi alle, mutta Jamppi sanoi, että se ei ollut pelaa Allun kanssa. Eli nyt meillä on taas sitten se dilemma. Että me onkin tälleen, että kaksi pelaajaa pitäisi fiksaa. No ei Suomesta saa kahta pelaajaa. No aletaan miettiä, mitä se tehdään, otetaan kaksi ulkomaalaista pelaajaa. Mm. Pelaaksi Jamppi silloin? Jamppi ei halunnut pelaa englanniksi. Okei, no mitäs jos me tehdään silleen, että Sadryks, minä, Allu, kaksi ulkomaalaista. Ei liikaa suomalaisia. Mm. No, sitten me tultiin siihen ratkaisuun, tai Saha, lähtökohtaisesti, koska se teki ne päätökset, niin että minä ja Allu jäädään. Otetaan kolme ulkomaalaista. Hmm. No sitten me alettiin miettiä pelaajia. Ensimmäisenä oli mielessä Dykha. Varmaan kaikille. Kaikki oli silleen, että joo, haluttu se. Sitten Saha taisi ehdottaa Snappia. Oli silleen, Snappi oli samaan aikaan Apexin kanssa neuvotteluit. Dykhalla oli samaan aikaa jonkun toisen jengin kanssa neuvotteluit. Mm. Mutta sitten me tultiin vähän silleen just siihen aikaan, että ne olisi tehnyt sen päätöksen, joka on niinku just parin päivän sisällä, niin me ehdittiin vielä siihen väliin. Mm. No sitten
me saatiin ne molemmat kiinnostuneeksi siitä projektista. Sitten me mietittiin, kuka voisi olla viimeinen. Snapilla oli, se olisi halunnut TMB, toisen tanskalaisen pelaajan siihen. Sitten me oltiin silleen, okei, TMB, hyvä vaihtoehto. Kumma tosi hyvä pelaaja oli silloin, ja HLTV, noin top 20 oli se, että ne kehuu sitä, että kuka voisi olla player to watch tai sun muuta vastaavaa. Sitten Snap pitäisi ottaa samalla Spinksiin, että Spinksi voisi olla yksi mahdollisuus, kun se pelasi kontaktissa sen kanssa. Ja sitten me mietittiin, kun Dykha oli vähän silleen, että se ei, siitä ei sun oikein dataa, että onko se, tuleeko se vai eikö se tule. Mutta Snap oli silleen, että sen kanssa jo niin rakennettiin vähän. Joo. Niin miettii Dykhan tilalla, että no pitäisikö me sitten, jos me fiksataisiin niin kuin Spinksi ja Flam Edge tai Spinksi ja TMB. Mutta sitten Dykha sanoi, että se voi tulla. Sitten TMBn kanssa oli jotain buyout-juttuja, että Mad Lions, ei ollut Mad Lions vielä silloin. Mikä oli joku toi, mikähän se organissa oli? Ne pyysi jotain ihan törkeitä summia. Mm. Jotain tuommoista. Sitten oli, että no ei me voi ottaa sitä. Ja no sitten se rakentui sit siitä silleen aika helposti se line, että tuli Snappia, Dykha ja Spinks. Ja Allu ja minä. Lutviutu sitten loppujen lopuksi hyvin ja kaikilla oli tosi hyvä fiilis niin siitä linarista, että oli semmoinen hyvä into siinä alussa ja oli semmoinen ehkä semmoinen ihan hyvä luottokin siihen, että se tulee onnistua. Mm. Koska eihän sitä ikinä tiedä, kun aloittaa niin kuin uudessa jengissä, niin miten se tulee sitten menee, niin tuntuu siltä, että niin kuin jengi on tosi motivoituneita ja tosi lahjakkaita pelaajia sen lisäksi. No mitä siinä sitten kävi? Siinä tota, ekat puoli vuotta oli sekalaista menestystä. EPL:ssä ja EPL:ssä vähän burgeroitiin. Tota, siinä ekas EPL:ssä sitä VP:t vastaan, mikä jos me oltais voittu se peli, niin meillä olisi ollut tyyli joku aika helppo seuraava vastus. Siis me oltais saatu HLTV vähän rankingiin nopeammin ja ehkä saatu niinku sitä hommaa eteenpäin nopeammin. Mut sit totta kai noin niinku semmosia asioita tapahtuu aina jokaiselle jengille. Mm. Ja sitten tota, voitettiin jotain nettiturnauksia. Oltiin jossain top 30. Mut ei mitään ihmeellistä kuitenkaan. Mut sit me vaihdettiin Allu Haadekseen ja sitten se oikeastaan alkoi niinku heti kun me vaihdettiin Allu Haadekseen, niin sen jälkeen me voitettiin. Me pelattiin jotain nettiturnausta silleen, että se oli niinku standin. Me ei ehditty bräkkää tai mitään, se oli niinku semmonen triaali sille. Mm. Kun me oltiin mietitty siinä vaiheessa, että otetaanko Ottoni testeille, Haares-testeille. Niin me pelattiin, että testataan Haaresta eka. No, me mentiin pelaamaan joku nettiturnaus, voitettiin se. Niin me oltiin sen, no, ei jaksa testaa. Otetaan se. Mm. Ettei tuhlata aikaa enempää. Niin. Ja sit oikeastaan sen jälkeen, niin siinä ei ollut muistaakseni hirveästi niinku mitään turnauksia enää siinä, vaan se tapahtui tosi nopeasti. Niinku se päästiin RMR:ään, Iron Falliin, ja sitten se niinku heti siitä lähti, niinku sille, me päästiin Iron Fallin finaaliin, hävittiin Nipille, mennään sitten majoreille, mennään siitä Iron Winteriin, pelataan jotain nettiturnauksia välissä, jotain karsintoja, ja sitten olikin jo niinku käytännössä jo se seasoni loppunut. Joo. Totta kai toi syksyn seasoni on, se on tosi lyhyt verrattuna tähän alkuvuoden seasoniaan. Mm. Et mitä siinä on joku 4 kuukautta vaan aikaa pelaa. Et yhtäkkiä se niinku vaan niinku lähti se ja räjähti käytännössä se. Mm. Et alkoi pärjäämään ja voitti sit näitä LANissa näitä top 10 joukkueita. Minkälainen se fiilis oli sit siinä? Kun voittaa, pärjää top 10 joukkueille. Totta kai se on se hyvä fiilis. Ehkä se sen niinku tajuu vasta siinä vaiheessa, kun sä voitat niinku jotain top 10 jengejä Lanissa. Mm. Sen, että nää on oikeesti ihan samanlaisia kuin niin. Minä ite. Et sit se, niinku, sit se tulee se konfidenssi siihen pelaamiseen. Tulee niinku se, että ei niinku, esimerkiksi mua ei ole jännittänyt yhdessäkään pelissä silleen samalla tavalla, mitä joskus aikaisemmin sen jälkeen, kun tuli noita voittoja. Niin. Niin, se on tärkeä kokemus, koska sitten tavallaan siitä
katoaa se semmoinen tietty vähän niin kuin väärällä tavalla ylöspäin katsominen niin kuin tiettyihin pelaajiin tai joukkueisiin tai muuta. Totta kai se niin kuin kunnioitus pitää olla, mutta se semmoinen, niin kuin, mikä tuo ehkä sit jännitystä tai stressiä siihen tilanteeseen. Se oli kyllä siistiä. Oli toki vähän ikävää silleen, kun oli noita turnauksia, missä pärjäs, niin ei sit ollut vaikka yleisöä. Ei päässyt ikinä pelaamaan yleisöä eteen. Ja sit oli no, ne kolme reissua, mitä me tehtiin viime vuoden puolella, oli kaikki Tukholmaan, kaikki samaan hotelliin ja kaikki oli hotellikuplas. Niin siellä ei voinut tehdä mitään. Et jos me haluttiin käydä ulkona, me piti buukkaa tunniksi ulkoiluaikaa ja ottaa sieltä joku tyyppi mukaan katsoa meidän perää. Et se vie sitä fiilistä siitä vähän pois. No totta kai. Vee se, että sä kävisit jossain uudessa maassa, vähän jännittää, uusi maa, kiva käydä siellä. Ja se tuntui vaan sille, että sä oot taas tässä samassa Avicii Arenan vieressä hotellissa. Sä oot, missä sä oot ollut jo kuukauden putkeen. Kyllä. No mitäs se sitten meni? Milloin sä jäit ensestä pois? Mitä siinä kävi sitten? Mä jäin ensestä pois. Oliko se 6.1. pistettiin penkille tätä vuotta. 2022. Et siinä oli joulukuussa. No ei siinä ollut mitään joulukuussa ihmeempiä. Meillä loppui se Iron Winter, Marko oli ollut koronassa, niin se missasi ekaan peliin, mutta se pääsi siihen toiseen. Mutta me tiputtiin groupeista 0-2, ei ollut mitään ihmeellistä. Jouduttiin pelaamaan IGL:ää ja oltiin myös präkätty ilman IGL:ää. Ja muutenkin tosi vähän präkkiä oli niin kuin siinä loppuvuonna alla. Mutta sitten oli joululoma. Sitten tuli jossain vaiheessa viestiä Niklakselta, että haluan ilmoittaa, että jossain vaiheessa että saattaa tulla joukkueeseen jotain muutoksia, että ei vielä tiedä mitään muutoksia. Sitten mä olisin, että okei. No pitääkö tässä niinku alkaa miettiä jotain niinku omia kuvioita, pitääkö alkaa miettiä jotain joukkuetta. Sitten se olisin, että mä muistan mitä se vastasi, mutta jotain, että joo, että aina kannattaa niinku katsoa jotain. Niinku silleen, se oli sellainen yleinen vastaus, että kannattaa niinku aina, vaikka nyt mäkin pelasin havussa, niin kannattaa aina katsoa muita mahdollisuuksia. Niin. Semmoinen tosi ympäripyöreä vastaus. No, sit mä en ajatellut sit se enempää. Mä mietin silloin jo, että no, otaks mä nyt agentia, mä sanoin mun agentille, että fiksaa mulle jengi. En mä sit tehnyt sitä, koska mulla oli koko ajan semmoinen näkemys siitä asiasta, että siellä on nyt joku pelaaja, jota niinku halutaan ostaa, mistä mulle ei vaan kerrota. Tai jotain vastaavaa, en tiedä. No, sitten siinä oli joku 2 vai 3 viikkoa silleen, että mulle ei kerrottu yhtään mitään. Mä kyselin. Ei mitään dataa. Ja sitten yhtäkkiä vaan tulee soitto, että joo, oot ulkona. Okei. Okay. Mä olin, okei. Okay. Ois voinut ehkä vähän niin kuin vastailla mun viesteihin aikaisemmin. Ois voinut vähän niin kuin varautua tähän näin, koska player break oli just loppumassa. Kaikki joukkueet oli tehnyt muutokset. Se olisi ollut niin käytännössä mun paras hetki koittaa myyä itteeni, koska mä oon niin loppuvuonna pärjännyt silleen ensellä. Mä missasin ne kaikki player-muutokset, roster-muutokset. Mikä on se on sitä, ei sille voi mitään, se on bisnestä. En ole vihainen kenellekään tästä. Niin ja sit siinä on aina, kun ei sitä oikein voi niin kuin noitka asioita ei voi oikein ilmoittaa ennen kuin asiat on varmoja. Et sitten niin kuin siinä on aina se oma haasteensa, että milloin sä kerrot kellekin mitäkin, koska sitten tavallaan ei myöskään halua sitä, että sitten niin kuin pelaajatkin on tässä omalla kokemuksella välillä hätäisiä. Niin sitten jos ilmoittaa liian ajoissa, niin sitten tavallaan kuitenkin, koska organisaatio usein myös haluaa itse tehdä julkistuksen siitä, että joku on vaikka penkillä, niin sitten niin, totta kai. On kyllä haastavia juttuja, mutta mikä sulle jäi fiilis siitä? Tai siis totta kai se harmittaa, joutuu penkille varmasti. Niin. Tai se fiilis siitä, että joku ei nyt halua, että
välttämättä pelaa enää joukkueessa, mutta kävittekö te läpi sitä jotenkin vai mikä, sun oma näkemys on, että miksi? Ei mulle missään vaiheessa niinku annettu mitään dataa siitä. Mutta en mä kyllä myöskään niinku koittanut kyselläkään hirveästi. Niin, eihän niille välttämättä, niin, no on vaikeat juttu. Mm. Välillä jos tuntuu, että joku ei ihan klikkaa, niin sitten pitää tehdä jotain muutoksia. Niin. Ja sitten muutokset on aina niin kuin tavallaan sattuu johonkin. Niin. Eteenhän se. Mä näkisin se ehkä silleen, kun miettii, kenet ne otti sen tilalle. Ne otti Madenin tilalle, joka on Andrew, joka ottaa paljon tilaa Terona. Ja sitten, kun mulla vähän muuttui ensin mun rooli alusta loppuun aika paljonkin, että mä aloitin lurkkina. Mutta sitten se koko ajan liikkui siihen suuntaan enemmän, että mä oon Andrew. Niin mä en missään vaiheessa halunnut olla Andrew. Niin se vähän muuttui siihen suuntaan, että tarvii Andrew. Niin okei, ne otti sitten Marinin mun tilaisessa. Se oli niinku rooliltaan se on Andrew, niin ehkä niillä meni roolit paremmin sitten sen suhteen. Kyllä. Ja kyllähän selvästikin menikin, koska ne pärjäs sitten siinä. Et ihan ymmärrettävä muutos kyllä, ei siinä ole sen suhteen enempää, mutta se oli vähän lähtökohtaisesti niin kuin se, miten se joukko oli rakennettu, niin ei ollut rakennettu lähtökohtaisesti sillä, että mä olisin ollut Andrew. Niin se oli vähän kummallista, mutta näitä sattuu ja pitää osaa adaptoitua asioihin, pitää olla valmis tekemään niitä muutoksia, muuttaa omaa pelityyliä, muuttaa kaikkea joukkueen puolesta. Ja en missään vaiheessa tietenkään en valittanut siellä siitä, että joo, en haluaisi tehdä näitä, koska mä ajattelen aina joukkueen parasta. Ja jos saa mulle sanoa, että tälleen me voitetaan tai helpommin tai meillä menee paremmin, niin luotan saadaan totta kai. Niin, kyllä. Mutta ei siinä oikeastaan, niin kuin, ei mulla jäänyt hampaan koloon siitä pelaajia kohtaa, eikä ensiäkään kohtaa. Et, kyllä mä ymmärrän, että se on bisnestä. Ja... Niin, ja se on kuitenkin niin kuin suoritus. Tai tavallaan niin kuin, se on kovaa kilpailua ja bisnestä ja muuta. Että niin kuin... Ja eihän ne aina, eihän kukaan voi myöskään ennustaa, että kun me tehdään tämä muutos, niin se varmasti vaikuttaa näin. On tavallaan välillähän ne saattaa mennä pieleen. Sitten todetaan, että no, ei voisi ollut järkevää tehdä tätä muutosta. Jep. Tai muuta vastaavaa. Tavallaan niin, kuin, niin se välillä menee. Mut sit sä olit hetken aikaa, otit easy ja... Työttömänä. Niin, sitten ruvettiin juttelemaan havun paluusta niin sanotusti. Kyllä, se oli vähän aika tylsät puoli vuotta oikeastaan voisi sanoa. Että... Mitä sä teit? Välillä pelasin ja välillä tein jotain muuta. Ja oli se silleen tosi kiva myös se, että oli oikeasti aikaa. Ja ei tarvinnut aikatauluttaa asioita. Jos mun teki mieli lähteä nyt vaikka reissuun, niin mä lähdin reissuun. Jos mun teki mieli lähteä nyt kavereiden kanssa kaljalle, niin mun ei tarvi miettiä seuraavaa päivää tai sitä seuraavaa päivää. Voiko tämä vaikuttaa nyt mun suoritukseen? Koska mä ajattelen sen silleen aina, että mä en halua, niin kuin, että mä jätän vaan tekemättä niin kuin, tai niin kuin menemättä, jos on semmoinen, että saattaa vaikuttaa suoritukseen. Mä jätän vaan tekemättä suoraan silleen. Niin ei tule semmoista, että mitä jos. Niin, kyllä. Niin ei tarvi harmitella sitä, että vitsi kun meni myöhään tuolla terassilla, että nyt en osunut ihan samalla lailla. Jep. Et oli kiva kyllä lomailla, oli kiva nähdä kavereita paljon. Oli kiva hengailla tyttöystävän kanssa ja kaikkea tämmöistä vastaavaa, mitä ei normaalisti pystynyt niin paljon tekemään. Terveisiä saa lähettää tyttöystävälle. Terveisiä tyttöystävälle. No joo, sit niinku me, no tossa Jessen kanssa, kun kruisailtiin, niin kans juteltiin, tai kävin sillekin just sitä läpi, että me just mietittiin niitä kans vaihtoehtoja silloin, että se korena tosiaan tossa niinku Jani ja Sami oli, ja sit mietittiin, että lähdetäänkö me niinku kokeilemaan, että onko nuoria talentteja vai mitä, mut sitten kuitenkin niinku tavallaan tarjoutui just hyvä mahdollisuus siihen, että
että jos olisi miettinyt vaikka X aikaa aikaisemmin, niin ei me oltaisi niinku saatu sua tai saatu Jesseä pelaamaan, koska molemmat on sitten buyoutialla ja muuta, että sitten niinku tarjoutu hyvä tilaisuus lähteä kokeilemaan tätä rosteria. Mulla on niinku ainakin tosi hyvä fiilis, mitä nyt ollaan, no, präkkipäiviä ei taida vieläkään liikaa olla alla tuolla rosterilla. Ei niitä ihan tuhottomasti ole, mutta on niitä nyt enemmän kuin kuukausi. No miten tälleen niin kuin IGL:n silmin, niin miten meillä nyt menee kuukauden jälkeen? Mikä on fiilis? Mä sanoin, että meillä menee yllättävän hyvin siihen nähden, että mulla on palattu kuukauden ja ollaan aloitettu jo tyhjästä. Että totta kai on niin kuin tullut pettymyksiä karsinnoissa, on tullut hävittyä huonommille, on tullut niin kuin, no, meidän silmissä huonommille. Mutta on tullut myös hävitty paremmille. Noi on kaikki semmoisia asioita, mitä ei voi olettaa, että nyt tehdään uusi joukkue, meillä on kokemusta, kyllä. Niin ne ei ole semmoisia asioita, mitä voi olettaa, vaan että ne menee silti onnistuu ja menee putkeen, vaikka miten paljon sulla olisi kokemusta sun joukkueessa. Se vaatii silti sen oman aikansa, se vaatii yksilöiden kokemuksella ei ole niin paljon merkitystä kuin joukkueen yhteisellä kokemuksella. Yksilöiden kokemus nopeuttaa sitä prosessia, että kehittyy. Se on totta. Ja meillä on niin vähän niin kuin pelattuna tässä vaiheessa. Jos meidän kauheimmat tappiot tähän mennessä on tullut Open kuoleessa. Voi ei. Niin, meillä oli myös onnistumisia. Meillä oli myös Natikkiin vastaan tiukka peli. Mutta ihan sama kenet sä laitat pelaamaan noita karsintoja, niin ne tulee olemaan vaikeita ne karsinnat. Niin, kyllähän se huomattiin. Astraliksellakaan helppoa ollut se. Et mä en näe niinku mitenkään pahana tilanteena tätä, että meillä on bräkit mennyt tosi hyvin. Jengi on ollut tosi valmiita kehittymään ja puhumaan asioista. Ja tuntuu niinku siltä, että on kerrankin Suomi-jengi, millä voisi pärjää, niin missä mä oon ollut. Et vaikka meillä oli havus hyvä meno, hyvä pärjättiin silloin aikanaan, niin siinä oli kuitenkin se takaraivossa, minkä takia mä myös lähdin ENCEen, niin se, että ei ole valmiita oikeasti kommittaa niin paljon siihen pelaamiseen ja kommittaa niin paljon siihen, eikä ole sitä oikeaa mentaliteettia. Mutta tässä joukossa tuntuu se löytyvän. Ja kyllä mä uskon, että tästä saadaan aika hyvä paketti tehtyä. Niin ja siis kyllähän noistakin voi puhua silleen avoimesti, että kyllähän moni on niinku huudellut niitä riskejä tavallaan, että Tsehni osaa olla suora kaveri, sanoa suoraan asioita, Sami osaa välillä sanoa suoraan asioita, sä osaat sanoa suoraan asioita, mistä on helppo loukkaantua, niistä on helppo ottaa itteensä tarvittaessa, mutta se mikä tavallaan niinku mitä mä oon ilolla seurannut on se, että teillä on kuitenkin niin kuin kaikilla tosi vahva halu voittaa. Niin se menee kuitenkin sit sen edelle, että loukkaannuks mä nyt tästä asiasta vai mietiks mä hetken, että olis tää nyt se juttu, mistä mun piti loukkaantua, vai olis tää semmonen juttu, mistä me voidaan keskustella ja niin kuin hyötyä sit jatkossa. Et periaatteessa niin kuin, kyllähän kaikesta aina voi loukkaantua. Sit se on niin kuin siitä kiinni vaan sitten, mikä se on se asia. Ja jos se loukkaa sua jotenkin, niin sitten sun pitää itse käsitellä, että miksi se loukkaa mua ja onko sille jopa jotain aihetta, kun se sanoo noin. Että noihan on tietysti, mitä just Jessenkin kanssa tuossa juteltiin, niin se, että puhutaan suoraan asioista. Sitten jos joku jää harmittaa, kokee, että toinen reagoi väärin johonkin, mitä mä sanoin tai johonkin tilanteeseen, niin sitten kun ne käydään heti läpi, niin sillä on aika iso merkitys. Aina pitää käydä kaikki läpi ja muutenkin pitää semmosia palavereita, että pystyy kertomaan, jos on jotain jäänyt hampaankoloon. Ja mä näen ehkä sen silleen, että kun meillä on näitä, niin kun me sanotaan suoraan asioita, niin meillä on aika monta ihmistä, jotka tekee sitä. Meillä on myös niillä ihmisillä, jotka sanoo suoraan asiat, niin ymmärtää myös sen, että jos joku toinen sanoo sulle suoraan, niin sä ymmärrät jotenkin sen sun omasta näkökulmasta, että se ei ole niin iso juttu. Sitten jos olisi vastaavasti olisi joku, joka sanoo suoraan tosi paljon, mutta sitten muuttuu vähän semmosia neutraalimpia, niin se saattaa olla taas isompi ongelma siinä, mutta meillä saattaa toimia jossain määrin niin kuin myös meidän vahvuudeksi se, että meillä on niin paljon ihmisiä, jotka on vokaaleja, jotka haluaa tuoda oma mielipiteensä julki,
ja haluaa keskustella asioista, niin ei ole ainakaan tähän mennessä ollut kenelläkään niin kuin mitään ongelmaa sen suhteen. Ei me totta kai tehdä sitä, kaikki on ymmärtänyt sen, että ei me tehdä sitä, että me puhutaan suoraan, me puhutaan törkeästi. Se ei ole sama asia, vaan se voi olla niinkin, että okei, mun mielestä teit tässä virheen, tässä olisi voinut tehdä XXX-asian, ja sitten me puhutaan sit tilanteesta vaikka 15 minuuttia, sitten on, että okei. Eikä se ole silleen, että sä teit tässä mun mielestä virheen, että olisit voinut tehdä XXX-asian ja loukkaannut. Niin, ja sitten kun oikein kuitenkin asioita, että me ollaan töissä, pelataan peliä, missä me halutaan kehittyä joukkueena, missä me halutaan pärjää paremmin. Joku sanoi, että mä tein virheen, niin se voi hetkellisesti loukkaa, mutta sitten tavallaan, että onko siinä mitään, että mihin suuntaan mä lähden sitten viemään sitä mun tunnetta, että nyt mä loukkaan noin, mutta okei, mitä jos mä kuuntelenkin, mitä tuolla on sanottavaa ja otan opikseni. Meillä on tullut tosi paljon hyviä keskusteluita sen takia, koska jos sanoo jollekin jostain asiasta ja sillä on eri näkemys, niin me ruvetaan puhumaan sitä. Siis ei saata edes 15 minuuttia riittää sen keskusteluun. Saattaa puhua puoli tuntia siitä yhdestä asiasta. Niin noin niitä asioita, mitkä vie sua eteenpäin. Kyllä. Totta kai välillä mä esimerkiksi keskeytän vaikka Samin ja Jessen keskustelun jostain, koska mun mielestä siinä ei mitään järkeä, koska ne on puhunut 5 minuuttia siitä samasta asiasta. Ja sitten mä niinku sanon niille, että se ei ole niin monimutkaista. Et se on tosi yksinkertainen asia, että tästä ei tarvitse puhua enempää. Et välillä se lähtee vähän tolleen sivuraiteille se keskustelu niillä. Niin. Että se ei ymmärrä sitä, että vaikka se on tosi simppeli asia, niin lähdetään monimutkaistamaan niitä. Mutta silloin meillä on taas muita ihmisiä, Mikko ja esimerkiksi minä, jotka on sitten niitä, että joo, että riittää, että tämä on yksinkertainen asia, että se menee tälleen. Mutta silti on paljon tilanteita, mitkä jäisi puhumatta, jos meillä ei olisi tämmöisiä ihmisiä, mitä meillä on tässä joukkueessa. Ja mä näen sen kyllä vahvuutena. Jos se osataan pitää niin kuin tietyssä limitissä ja osataan olla niissä tilanteissa niin kuin neutraaleja. Niin, ja siis noihan punnitaan aina niissä hetkissä. Et kun, siis tommosissa hetkissä, että ratkaiseva peli, päästäänkö RMR:ään vai ei, sitten hävitään. Niin tavallaan, että mitä, niin kuin, miten sitä käsitellään. Ja ei välttämättä sekään, mutta sitten kun niitä tulee useampia, ainahan häviöitä tulee tiukoissa paikoissa. Tavallaan, että sitten siellähän se sitten tavallaan punnitaan se, että miten se joukkuehenki toimii ja miten se joukkue toimii. Ainakin mitä mä nyt itse en ole ollut nyt niin paljon seuraamassa kuin monesti olen ollut, mutta olen pyrkinyt aina välillä vähän kuulostelemaan meininkiä ja käydä katsoa teidän tai kuuntelemaan teidän präkkejä ja muuta, niin mun mielestä vaikuttaa tosi hyvältä ja on niin kuin tosi hyvät odotukset itsellä tähän tekemiseen. Sama se on mulla, kyllä mä luotan tähän projektiin kyllä ihan täysin. On tähänkin mennessä laittanut niin paljon tunteja tähän, että tämä toimii, niin aikoo kyllä jatkossakin pistää ja luottaa siihen, että tulee sitä tulosta. Miten kun nyt on jonkin verran tullut myös kritiikkiä sille, että on joku kirjoitellut jossain ja on netissä kirjoiteltu ja... Ainahan niitä kirjoitellaan. Niin, ainahan niitä kirjoitellaan, mutta silleen, että tavallaan vaikuttaako se suhun? Ei mua kiinnosta yhtään. Niin. Se on ihan sama, mitä siellä sanotaan. Sitten kun mä huomaan, että tuolla on niinku, en mä tiedä seuraat sä ite niitä, mutta jossain netissä on ehkä reagoitu joihinkin sun sanomisiin, twiitteihin. No se, mikä se oli, who the fuck is Messi, twiitti joskus aikoinaan. Mä muistan, me juteltiinkin siitä silloin. Sä olit silloin havussa, eikö sun niin? Olin, joo. Niin, että se oli tavallaan semmonen puoli meemi tietyllä tapaa. Se oli, jengi on unohtanut sen, kun silloin oli se yksi meemi. Aina oli, että... Mutta joo, ei kiinnosta niinku pätkävertaan sekään. Joku voisi ajatella, että no, hävettää, poistaa sen twiitin tai jotain, että ei enää siitä, että ei mua kiinnosta yhtään. Ihan sama. Niin. Mitä se vaikuttaa mun elämään? Eihän, kyllähän mielipiteet pitää olla. Ei se vaikuta mun elämään. Niin. Mä keskityn kuitenkin. Koireen haukkuun ja niin.
ihmistä huudella, mutta... Kyllä mä oon oppinut sen, että mä keskityn ainoastaan omaan, mitä mä teen ja mitä mun joukkue tekee. Mm. Ja se on aina, millä on merkitystä. Mm. Ja oman joukkueen jäsenillä ja niiden sanomisilla on ainut, millä on merkitys. Ei kenenkään muun sanomisella ole mitään niin kuin negatiivisella asialla. Niin. Positiiviset jutut on kivoja, niitä voi kirjoitella. Mm. Kyllä mä tykkään niitä lukea, mutta en mä ota mistään negatiivisista jutuista itteeni. Ei mua kiinnosta. Ne on semmosia asioita, mitä on tottunut näkee. Mm. Mulla on tullut, niin kuin kaikille pro-pelaajille on tullut niin paljon erilaista kritiikkiä, uhkailuja, ihan kaikkea sairasta juttua, niin ei noi ainakaan voi hetkauttaa mitenkään enää itteeni. Niin ja jengi ei varmaan kyllä tajuu paljon, niin kun tulee, koska siis sen huomaa niin kuin havun tililtäkin, kun hävii jonkun pelin, niin sieltä tulee niin kuin ihan mistä sattuu niin kuin kaiken näköistä tappouhkauksesta, niin kuin mitä erikoisempia niin kuin solvauksia. Mutta se on hyvä, jos se ei noin vaikuta, koska kyllä mä tiedän, että monilla ne vaikuttaa. Mm. Ja tavallaan, että kun meilläkin on käynyt tosi usein niin kuin havussakin sitä, että joku pelaaja on otettu vähän niin kuin silmätikuksi Twitchin chatissa ja nettikirjoitteluissa, että miinus tää plus toi. Mikä nyt on tavallaan sitä huutelua, mitä aina on Twitchissä. Se on ihan miinus tää plus toi huutelu. Mutta sit jos se menee ihon alle, niin sit se on niin kuin huono juttu. Se on vaan semmoinen asia, mikä mun mielestä pitää tunnistaa itsessään, että jos on semmoinen, että se menee ihon alle, niin ei kannata edes enää mennä lukemaan niitä. Ei kannata edes antaa mahdollisuutta, että lukee niitä. Esimerkiksi mitä mä teen vaikka Twitterissä. Jos mulla on vaikka semmoinen päivä, että mä ollaan hävitty just joku peli, niin mua ei niinku kiinnostaisi yhtään nyt lukea mitään paskaa. Niin. Niin en mä lue niitä mitään notificationit tai mitään. Mm. Mä luen vaan, katon vaan mitä siinä etusivulla on meillä. Niin. Siinä on vaan ihmisiä, ketä mä seuraan vaikka. Mm. Niin mä sanoisin, että jos on tommosia taipumuksia siihen, että toi menee ihon alle, niin suosiolla jättää pois. Niin, kyllä. Ja some ei ole pakollinen. Sä voit elää ilman sitä somea ja ilman sitä, että sä luet niitä palautteita. Niin. Koska sä tiedät kuitenkin, miten vähän merkitystä niillä on sulle. Mm. Tiedät, että nämä on jotain ihan random tyyppejä, jotka ei osaa pelaa yhtään. Yle mitään merkitystä, sä et tule ikinä puhua niille. Mm. Nämä on vaan jotain tyyppejä netissä. Mm. Niin miksi sä antaisit niille niin paljon arvoa käytännössä? Niin. Mut kyllähän se on. Ja se on se tutkittuukin, että... Tai se niinku tiedostaa itsekin monissa asioissa, että vaikka sais 10 niin positiivista viestiä, niin tavallaan niin välillä ne ei... Tai jos on taipumusta siihen, että ottaa itteensä noita juttuja, niin vaikka olisi 10 positiivista viestiä, niin sit se yksi negatiivinen saattaa olla, mikä niinku vaikuttaa siihen sen hetkiseen tunnetilaan. Jep. Se on jotenkin niinku mielenkiintoista, miten se menee. Ja se riippuu tietenkin niinku ihan päivästäkin, että sulla saattaa olla välillä niinku semmoinen... No, kaikilla on tietenkin hyviä ja huonoja päiviä. Jos sulla saattaa olla vaikka niinku tosi hyvä päivä, että sulla on tosi hyvä fiilis, on jotenkin vaan niinku on tosi hyvä fiilis ollut koko päivä. Kaikki on mennyt niin kuin nappiin ja hymyilyttää ja aurinko paistaa. Sitten sä menet lukemaan semmoisen kommentin, niin sä oot silleen, että ei mua edes kiinnosta. Mm. Sitten sulla on vähän huonompi päivä. Sitten sä menet lukea taas, ja taas täällä on jotain tämmöistä. Mm. Sitten sä alat miettiä sitä, että ei vittu. Mm. Joku ajattelee netissä sille, että mä oon tosi huono pelaamaan. Mm. Mut pitäis potkia. Minkälainen autoihminen sä oot? Oot sä autoihminen? No, onko sulla ajokortti? On mulla ajokortti, mutta ei mulla ole auto. Mutta en mä nyt varsinaisesti ole mikään älytön autoihminen. En kattele autoja, en tiedä autoista. Mut kyllä mä nyt niinku osaan arvostaa hienoja autoja. Mikä olisi sun unelma-auto, jos sais valita minkä vaan auto, niin minkä ottaisit? Varmaan joku uusi Mersu. Aika siistiä. Ne on hienoja. Mä en osaa sanoa, mikä on malli ja mikä on... Joku sähköauto vai? No en mä tiedä, tarvitsi olla sähköauto, voi olla joku hybridikin. Kai niitä semmoseekin löytyy. Löytyyhän niitä joka lähtee. Sähköauto on vähän Suomessa huono talo. Miltäs tää auto tuntuu?
On aika hyvä luokka nyt tän ajakkoa. Niin. Kato, mä tämmösen voisin ottaa, jos lähetätte meille kotiin. Tää on aika pirtsakka kyllä. Kyllä. On, no vähän vanhempihan tää on, 2015, mutta ihan iloisesti tää tossa kulki, kun motorille kiihdyttäessä kokeilin hieman. Ylinopeutta en tietenkään ajanut. Ei tietenkään. Kaikille tiedoksi. Ajakaa vastuullisesti. Niin. Mut hei. Tää oli kiva setti. Kiva, kun pääsit mukaan juttelemaan. Onko sulla jotain loppusanoja, terveisiä faneille, kotiin, mihin ikinä? No, terveisiä faneille tai vihaille tai... Terveisiä, Anhanmaan on terveisiä faneille ja... Kyllä. Terveisiä kotiin ja terveisiä muutenkin katsojille, vaikka ette olisi faneille. Niin. Ja ei kai tässä. Katoillaan sitten puolen vuoden päästä. Jos ollaan vieläkin paskoja, niin sit saa haukkua. Ja sit saa haukkua. Otetaanko me joku time? Asetetaanko me joku niinku semmonen päivämäärä, minkä jälkeen saa haukkua? En mä tiedä. Kyllä mä nyt kuvittelisin, että puolessa vuodessa pitäis alkaa tulee tulosta. Mm. No tehdään silleen. Katsotaan, että jos se nyt tammikuun loppuun mennessä rupee tulee meininkeen, niin sit voi ruveta kirjoittelemaan ikävästi. Kyllä. Olisiko se hyvä? Kyllä mulle saa kirjoittaa ikävästi aina, jos haluaa. Jos on semmoinen se olo, että, omaa mieltä, jos niin. On semmoinen olo, että on oikeasti todella paha olla, niin mulle saa kirjoittaa vaikka mitä. No niin. Mä en välttämättä lue niitä, mutta... Saa kirjoittaa. Saa kirjoittaa. Hei, kiitos. Tässä oli meidän tämänkertainen jakso. Kiva, kun jaksoitte katsoa. Käykää kommentoimassa alle, ketä haluatte nähdä seuraavissa jaksoissa. Ja käykää samalla tsekkaamassa rintaviivajoukko.comista. Itselläni joku kiva vaikka. Moro!